Haapana palaa Suomeen talvilomaltaan huhtikuun aikana. Talvehtinut se on Euroopan länsirannikolla. Haapana on suhteellisen helppo tunnistaa, varsinkin koiras. Kauniin ruskea pää, tasaisen harmaa vartalo ja vaalea otsa. Siinä tuntomerkkejä koiraalle. Naaras onkin sitten aina vähän hankalampi erottaa muiden sorsalajien naaraasta. Mutta haapanalla on tollanen pyöreä, melko korkeaotsainen pää. Se jo kertoo hieman siitä, mikä laji voisi olla kyseessä. Haapana on Suomessa yleinen ja on levinnyt kaikkialle. Haapana on kasvissyöjä ja ruokailee pohjasta kasveja ja tyypilliseen puolisuojelta ja sorsatapaan takapuoli jää aina pinnalle. Nämä puolisukeltajat eivät osaa tämän kummemmin sukeltaa. Harmaa mustakärkinen nokka on myös melko hyvä tuntomerkki. Kasvissyöjänä haapana lairuntaa mielellään tämmöisillä tulva-alueilla.